Mitä ihmettä? Mä oon ihan... Oh. Niinku tajusin justiin, että tuli sellainen ihan niinku... Oh my god, kiitollisuuden tunne ja kaikkea. Niinku... Tänään on tullut sillä välillä hetkonen. Oikeesti on ihmisiä, jotka... Niinku välittää... näistä videoista. Ja varmaan sille musta, joka on jotenkin ihan sillä hullu väitellä. Niin mä haluaisin taas tulla taltioimaan tän tunteen tai tän tunnelman, koska kiitos oikeesti, että olette tullut niin kuin tukemaan mun videoiden tallennuskansiota. Tervetuloa ruudun ääreen. Mä oon Reetta ja mä oon tosi kiitollinen susta. Mitäs? Mietin, että jos osais puhua sillä niin kuin yleensä blogaajat, niin kuin ei sellaista ole, niin kuin, mitä pitäisi. Tai silleen, mutta silleen, kävin tuolla Veturin kauppakeskuksessa tänään. Ostin tämmösen subin. No chicken teriyaki. Mitähän muuta. Keräsin pihlajan marjoja. En mä osaa oikein tälleen puhua. Mut kiitos ihan super paljon. Mitä hittoa? Niinku siitä, että nää tilojen määrät on kasvanut niin paljon. Ja katselukerrat on räjähtänyt. Ihan mun yllätykseksi. Siis täysin mun yllätykseksi. Mutta toivottavasti oot tykännyt nyt, mitä on tullut tässä kesällä. Tai tulee vielä. Ja tää varmaan tulee jossain tässä kohtaa. Ehkä näitten välissä, kun tulee näitä mun autoreissun niinku videoita. Kiitos, että olette jaksanut tukea. Miten ikinä ottakaa sitten tilannut tai kattonut tai tykännyt tai kommentoinut tai... Mut mä oon täällä mun humble niinku makuuhuoneessa, josta mä oon nyt nää viime vuodet tehnyt näitä kaikkia hommia. Niin, sanattomaksi vetää erilaisia sillä, että hetkonen. Kiitos, että olette oikeat ihmisiä. Ja jos haluatte kertoa mulle jotain itsestänne, niin kertokaa vaan, ihan sama. Tai siis, niin. Mutta kiva hetki on tää nytten elämässä. Joo, ja siis ei ole mikään sillä oikeasti täydellinen hetki, ei mitenkään. Että siinä oikeastikin. Et en halua ajatella, että tulee joku semmoinen kuva, että kaikki on kiiltokuvaa. Ei todellakaan. Mutta on myös tarkka silleen nyt, että mitä haluan jakaa. Että ei kenenkään tarvi siis niin kuin voi jakaa mitä haluaa sillä oikeasti. Mitä muuta? Kesä on... No, loppukesä on nyt niin kuin tässä näin. En sano, että kesä on loppumaisillaan, koska tuli vielä semmoinen hetkinen. Tulee lämpimät kelit ja muuta varmaan vielä. Ainakin tänä alemmin. Joo, mitä sulle kuuluu? Olen soitellut vähän paljon pienoa tässä leikkoina. Tälleen. Pesin kaksi koneellista pyykkiä tänään. Tiskasin kaikki tiskit. Kai. Joo, ei sen kummempaa. Kiitos.
Paljon olisi vielä siivottavaa, mutta se jakaan toisten päivien huoleksi. On myös kysytetteriä varmaan tänään. Mutta kiitos oikeasti ihan äärettömästi. Ja kattokaa vaihtoripäiväkirjoja. Tällaisen lipun inspiroimaan tätä, niin sitten sen ajattelin mainita ja en tiedä mitä sanoa. Joo, nautitaan nyt tästä vaista hetkestä.